Settlementti Louhela on uskonnollisesti ja poliittisesti sitoutumaton yleishyödyllinen yhdistys, jonka toiminnassa on mukana kaikenikäisiä ihmisiä. Yhdessä tekeminen, yhteisöllisyys ja osallisuus ovat avainasioita. Työ perustuu kumppanuudelle paikallisten ihmisten kanssa ja siksi myös toiminta elää ihmisten tarpeiden ja toiveiden mukaan. Työtämme ohjaavat settlementtiarvot, joissa korostuu yhteisöllisyyden lisäksi yksilöllisyyden kunnioittaminen, erilaisuuden näkeminen rikkautena, usko ihmisen ja yhteisön kykyyn toimia aktiivisesti oman itsen ja yhteisön hyväksi ja sitoutuminen heikommassa asemassa olevien ihmisten elämänlaadun parantamiseen. Toiminnassa näkyy 2 toimintalinjaa, palvelujen tuottaminen ja toisaalta vahva kansalaisjärjestötoiminta. Kansalaistoiminnassa tarjoamme ihmisille mahdollisuuksia löytää mielekkäitä osallistumisen areenoita. Se voimaannuttaa ja tukee vastuunottamiseen omasta elämästä ja myös lähimmäisten elämästä. Olohuoneissa, kerhoissa ja harrastusryhmissä voi toteuttaa itseään ja tavata muita ihmisiä. Kerhoja on kaiken ikäisille. Vapaaehtoistoiminta tarjoaa monenlaisia mahdollisuuksia tukea apua tarvitsevia. Voi tehdä kertaluonteisesti saattokeikkoja tai toimia pitempiaikaisesti ystävänä. Tapahtumissakin tarvitaan vapaaehtoisia. Monikulttuurinen työ tuo väriä niin kantasuomalaisten kuin maahanmuuttajataustaistenkin elämään ja tarjoaa mahdollisuuksia kehittää kielitaitoa ja oppia uusia asioita. Palvelutuotannossa korostuvat lasten ja nuorten palvelut ja kotipalvelu. Päiväkotimme on Järvenpään vanhin päiväkoti. Lisäksi meillä on erityislasten aamu- ja iltapäiväkerhotoimintaa. Kotipalvelu taas palvelee erityisesti ikääntyneitä järvenpääläisiä. Ja juhlat järjestää tytäryhtiömme Louhelan juhla- ja pitopalvelu Oy. Toimintamme on kaikille avointa, siis tervetuloa.